Isäntä. Ja sitten tässä yksi mies ja kitara ja muut hurjat luikerot veti tuonne itsensä tuonne taaksepäin ja jättää nyt tänne viihdyttämään itsekseen tällaista laulua. Ja paras keksiä jotain. Vai? Okei, niin se meni. An old man by the seashore at the end of day gazes the horizon with sea within his face. Tempest was silent, seasons all the same. Anchorage and Cambie and the shipyard I met. Sea without a shore for the banished one heard. Light is the beacon light at the end of the world. Showing their will, lining hope in their hearts. Crossing their travels with a water of a fall. Eli jos me soitaisin kertosäkeen, niin te varmaan laulatte mukaan. Laulatte? Okei, sit se vedetään. This is for long forgotten, light at the end of the world. Horizon crying, the tears left behind long ago. Left behind long ago.